Tämä sopimuskausi on alkanut jo viime vuonna, eli nyt eletään jo toista sopimusvuotta ja jäljellä on vielä kaksi. Kun näitä nykyisiä tuleskursseja kehitettiin, niin kehittämisen apuna käytettiin tutkimusta, jossa kerättiin tutkimustietoa nimenomaan näistä tulessairauksiin vaikuttavasta kuntoutuksesta. Ja keskiöön siellä nousi vahvasti tämä aktiivinen harjoittelu. Ja kehittämistyössä otettiin huomioon myöskin asiakas- ja palveluntuottajakokemukset ja näkökulmat. Ja tämän kehitystyön tuloksena saatiin sitten kaksi kurssityyppiä. Tämä perinteisempi tuleslaitosmuotoinen kurssi ja sitten tulesavokurssi. Nämä tuki- ja elinsairaudet on aika iso sairasryhmä. Sen vuoksi ollaan vuodessa poissa 5 miljoonaa työpäivää. Ja se on yleisin väestössä kipua ja työkyvyttömyyttä aiheuttava sairausryhmä. Et kyse on niin kuin isosta ryhmästä. Tässä esittelen hieman näitä molempia kurssityyppejä. Laitoskuntoutuksen rinnalle kehitettiin kevennetty avokuntoutus, joka toteutetaan avopäivinä ja käyntikertoina. Ja toisin kuin laitoskuntoutuksessa, avokuntoutuksessa käydään päiväseltään ja yövytään kotona. Kun on nämä kaksi eri kurssityyppiä vaihtoehtona, niin jokainen voi valita elämäntilanteeseensa paremmin sopivan kurssityypin. Ja tässä on ollut kehittämistyön tarkoituksena tarjota myöskin tämä avokurssit sitä varten, että se pystyttäisiin paremmin nivomaan työelämään ja ihmisten arkeen sopivaksi. Avokuntoutus on uudempi asia ja siinä niin kuin plussia on varmaan se, että etäisyys kotoa kuntoutukseen on kohtuullinen, joten matkaan ei kulu aikaa. Sitten avokuntoutuksen aikana on mahdollisuus opiskella tai tehdä osan aikaa päivästä työtä ja siitä huolimatta on mahdollisuus saada ansion menetykseen myöskin korvausta, koska kuntoutusrahaa voi hakea yhtä lailla lyhyempi kestoiseen eikä pelkästään kokopäiväiseen kuntoutukseen, eli semmoinenkin asia on sitten huomioitu. Näissä tuleskursseissa kuntoutusta uudistettiin niin, että kuntoutuksen sisällöstä aiempaa enemmän tulee esille tämä fyysinen harjoittelu, kuntoutuja oma aktiivisuus, omat tavoitteet, ryhmämuotoisuus, jota toteutetaan osin pienryhmissä myöskin, ja sitten keskinäinen vertaistuki. Kurssin kuntoutujilla on samanlaiset toiminnalliset ongelmat, mikä helpottaa sitä, että tämä ryhmämuotoisen kuntoutuksen järjestäminen on helpompi toteuttaa. Kuntoutujan yksilölliset tavoitteet kurssijaksolle perustuu kuntoutujan B-lääkärin lausunnossa olevaan kuntoutussuunnitelmaan. Ja tosiaan vaikka sairaus on sama, se vaikutus kuntoutujan elämäntilanteeseen, tavoitteisiin ja tarpeisiin on aina yksilöllinen. Sisällön ja toteuttamisen painotuksessa otetaan kuitenkin huomioon sekä nämä ryhmän yhteiset että yksilön tavoitteet. Tässä diassa on koottu sitten kohderyhmiin liittyviä asioita. Kurssi soveltuu henkilöille, joilla on selkäsairaus, niskan, hartian tai yläraajan tulessairaus tai alaraajan suurten nivelten sairaus, polvilonkka tai nilkkasairaus. Nämä oirehdinnan on täytynyt kestää yli 3 kuukautta ja tarpeelliset tutkimukset ollaan jo sitten suoritettu. Ja koska tämä on ryhmämuotoista kuntoutusta, niin se täytyy olla sitten henkilölle sopivaa.
Ja henkilöt, joille tämä erityisesti soveltuu, on henkilöt, jotka tarvitsevat moniammatillista aktivoivaa ryhmäkuntoutusta ja toiminnallista harjoitteita. Ja riskissä on tämä työkyvyn, opiskelukyvyn, toimintakyvyn heikentyminen, ja sitä on mahdollisuus tämän kuntoutuksen avulla tukea. Ja tietysti pitää olla sitä motivaatiota parantaa tätä toiminta- ja työkykyä ja tehdä sit myös viilauksia siihen omaan elämäntapaansa. On myöskin sitten koottu asioita, jotka koskee henkilöitä, joille tämä kurssi ei sovellu. Eli jos on vakava tai akuutti kuntoutusprosessia vaikeuttava sairaus, se on esteenä. Sairaaloinen lihavuus, tässä on määritelty tämä BMI, on yli 40, joka estää kuntoutukseen osallistumisen. Tässä on niin paljon kuitenkin sitä fyysistä harjoittelua mukana. Ja kuntoutustarve, jos liittyy terveydenhuollon hoidon jälkeiseen välittömään jatkohoitoon tai kotiutumisvaiheen kuntoutukseen, niin tämä kurssi ei ole sitten heille soveltuva. Ja vaikea muistihäiriö, ja tässä on vielä sitten tämä testi MMSEn tulos määritelty ikään kuin semmoisena yhtenä poissulkukriteerinä, niin myöskään silloin tämä kurssi ei, tämmöinen ryhmämuotoinen kurssi ei sovellu kuntoutujalle. Henkilöstöä tässä on työryhmä, ryhmässä on erikoislääkäri. Erikoistumisaloja voi olla fysiatrian, työterveyshuollon, yleislääketieteen tai liikuntalääketieteen alalta. Ja kaksi fysioterapeuttia on tässä työryhmässä, sairaanhoitaja tai terveydenhoitaja. Erityistyöntekijöitä on listattuna tuossa, onko niitä nyt 6 vai 7, mutta vähintään 3 sitten jokaisella kurssilla työntekijöitä on sitten oltava. Palveluntuottaja voi katsoa sitten kuntoutujaryhmän mukaisesti, millä tavalla valitsee tälle kurssille nämä erityistyöntekijät. On psykologi, fysioterapeutti, työterveyshoitaja, ravitsemusterapeutti, sosiaalityöntekijä, sosionomi AMK tai kuntoutuksen ohjaaja, yhteiskuntatieteiden maisteri, toimintaterapeutti, liikunnan ohjaaja. Ja tämmöinen on henkilöstö näillä kursseilla. Tässä on sitten TULES-kurssi ja TULES-avokurssin rakennetta. TULES-kurssi on tosiaan pääsääntöisesti laitosmuotoinen, mutta kyllä sielläkin voi käydä päiväseltään. Mutta pääsääntöisesti ihmiset kuitenkin ovat sitten kuntoutuksen palveluntuottajan tiloissa sen 5 vuorokautta aina kerralla. Tähän sisältyy 15 vuorokautta kaikkineen, ja se toteutetaan 3-5 vuorokauden jaksossa. Tämä kurssi toteutetaan 9 kuukauden aikana. TULES-avokurssi on sitten pelkästään avomuotoinen, eli siellä ei ole yöpymismahdollisuutta, ja se sisältää 5 ryhmämuotoista avokuntoutuspäivää, 10 ryhmämuotoista käyntikertaa. Ja toteutus on sitten tuollainen, että 3 avopäivää aluksi, sitten on 10 käyntikertaa ja 2 avopäivää lopuksi. Ja tässä on myöskin 9 kuukautta tämä toteuttamisaika, että se on aika semmoinen kiinteä tahti. Että. Sitten TULES-kurssien ja TULES-avokurssien toteutuksessa on työelämässä oleville kuntoutujille TULES-laitosmuotoisella kurssilla, niin on eroteltu nämä ryhmät eri sairasryhmien mukaan. Eli omalla kurssillaan on niska-hartiaoireiset, omalla kurssillaan selkäoireiset ja myös alaraaja niveloireiset. Sitten työelämästä poissa olevilla on myös mahdollisuus osallistua tähän
tuleskursseille ja siellä on kaikki sairausryhmät samalla kurssilla, mutta se on sitten vielä jaoteltu tämän iän perusteella. Eli alle 68-vuotiaat on omalla kurssillaan ja yli 68-vuotiaat, kaikki sairausryhmät on samalla kurssilla. Tulesavokurssien osalta tämän vuoden alusta lähtien on ollut työelämässä olevat kuntoutujat, on kaikki sairausryhmät samalla kurssilla. Tähän tehtiin vuoden alussa hieman viilausta. Työelämästä poissa oleville kuntoutujille kaikki sairausryhmät ja kaikki ikäryhmät on samalla tulesavokurssilla. Ja kurssijärjestelmästä voi hakea myöskin näillä hakusanoilla. Selkäsairauksien osalta tämä kurssijärjestelmä vie oikeiden kurssien pariin, jos kirjoittaa selkärangan nivelrikko, nikama, välilevysairaus, selkäleikkauksen jälkitila, hermopunoksen ja juuren sairaus, niin johdattaa sitten tuonne selkäpainotteisille kursseille. Sitten niskan, hartian ja ylärajan tulesairauksien lisäksi on kirjattu tuonne meidän järjestelmään kaularangan nivelrikko, kaularangan välilevysairaus, kaularankaleikkauksen jälkitila, olkapään krooninen kiputila ja sitten hartiapunoksen, hermon ja hermojuuren sairaus. Alarajan suurten nivelten sairauksiin on kirjattu nivelrikko, tekonivel, leikkauksen jälkitila ja muut nivelsairaudet. Noi tuleskurssit ja tulesavokurssit on hankittu erikseen alueellisesti näille erva-alueille. Valtakunnallisena kursseina on lisäksi kurssit hankittu ruotsin ja saamenkielisille. Ja tulesavokurssien kohdennus on edelleen mahdollinen. Tämän vuoden alussa esivalinta pääsääntöisesti poistettiin, mutta osaan yksittäisiä tulesavokursseja esivalintamenettely voidaan kuitenkin jälkikäteen palauttaa, jos palveluntuottaja haluaa koota ryhmän tietyn paikkakunnan saman työnantajan tai saman ammattialan kohderyhmästä. Palveluntuottaja toimii tällöin tulesavokursseissa esivalintatahona, ei ole työterveyshuolto. Mutta paljonhan kuntoutuspalveluntuottajat tekevät yhteistyötä työterveyshuoltojen kanssa ja työpaikkojen kanssa, eli tämmöinen mahdollisuus edelleen on olemassa ja sitä kyllä käytetään. Eli jos palveluntuottajalla on tiedossa sopiva ryhmä hakijoita kurssille, niin silloin ottaa yhteyttä tähän meidän kuntoutuspalvelujen ryhmään ja se ikään kuin sitten merkitään esivalintaryhmäksi. Ja näitä ehdotuksia esivalintaryhmistä voi tulla ympäri vuoden ja tosiaan tämän koko sopimuskauden ajan. Ja tätä markkinointia tapahtuu työterveyshuollolle, työpaikoille ja paikkakunnille. Tulesavokurssien kysyntä oli ensimmäisenä sopimusvuotena oli vähän pienempää, mutta tämä markkinointi on tuottanut tulosta ja nämä kurssit ovat tällä toisella sopimusvuoden aikana ruvennut täyttymään ihan mukavasti. Ilmeisesti tämmöiselle arkeen paremmin sopivalle kurssille on ollut tarpeen. Mutta näitä siitä huolimatta, vaikka joku kurssi merkittäisiin jonkun tietyn työpaikan kurssiksi, niin silti se näkyy tuolla meidän kurssijärjestelmänä sellaisena, johon on mahdollista sitten myöskin sitten valita myös työpaikan ulkopuolelta olevia henkilöitä, jos näyttää, että kurssi jäisi vajaaksi. Kiitos kaikille mielenkiinnosta meidän kaikkien kolmen puolesta ja toivon oikein hyvää kesäistä viikon jatkoa ja
oikein lämmintä ja kaunista kesää meille kaikille. Kiitos.